Now, before we turn to the Word, we've got some three special prayer requests. Ennen kuin käymme sanaan, täällä on kolme rukouspyyntöä. And some of them are pretty serious ones. Ja vakaviakin. Here's one for cancer, for instance. Tässä on eräs ystävä, jolla on syöpää. Now, friends, cancer is no problem to the Lord. Mutta syöpä ei ole ongelma Herralle. The thing is, we need to prevail with God. Mutta meidän tulee viipyä Herran edessä rukouksessa. He's not obliged to do anything. Hänen ei ole pakko tehdä mitään. But he's a merciful God. Mutta hän on armollinen Jumala. And he delights to show mercy. Ja hän mielellään osoittaa laupeutta. Will you remember two things I told you last evening? Koita muistaa kaksi asiaa, mitä eilen sanoin. I'm not the body of Christ, we are. Minä en ole Kristuksen ruumis, me yhdessä olemme. So while I lead you in prayer, please all pray. Kun siis johdan tätä rukousta, niin toki rukoilkaa kaikki mukana. So that God hears 1,000 prayers at once. Että Jumala saa kuulla 1,000 rukousta kerrallaan. And the other thing remember, please. Ja sitten se toinen asia. And that is to pray with faith. Että rukoilemme uskoen. It's so important that we pray believing. On tärkeää rukoilla todella uskoen. Whatsoever things you desire. Mitä ikinä te tahdotte. When you pray, believe you receive. Kun rukoilette, uskokaa saaneenne. And you shall have. Ja se on teillä oleva. What a precious thing. Miten kallis asia. Now, let's pray, please. Rukoilemme nyt. Everybody pray. Joka ainoa rukoilee. Herra, sinä tiedät tämän syöpäsairaan ystävän. Kannamme hänet sinun eteesi. Kiitos, että sinä olet voittanut koko maailman ja kaiken, mitä maailmassa on. Myöskin synnin ja sairauden ja kuoleman vallan. Me kannamme tämän ystävän sinun eteesi, Herra. Ja pyydämme, että sinä myöskin poistat sen pelon, mikä tavallisesti kulkee tämän sairauden mukana. Ja kirkastat sinun kasvosi. Ja annat hyvän kätesi kosketuksen hänen olemukseensa. Me kiitämme, että saamme uskoen laskea hänet sinun käsiisi. Kiitos Jeesus. Aamen. How many of us have got friends with cancer? Kuinka monella on ystäviä, joilla on syöpä? Let's pray for all of them together. Rukoilemme kaikkien niiden puolesta. That's many people. Ne on kysymyksessä paljon ihmisiä. Lord, we bring our prayer to you. Herra, tuomme rukouksemme eteesi. Not only praying for the healing of this person here. Emme vain pyytäen terveyttä tälle henkilölle. But oh God, you saw how many hands were raised. Mutta sinä näet, miten monen käsi nousi ylös. And we lift this crowd of people to you. Ja me nostamme tämän ihmisjoukon sinun eteesi. Whom we know. Joista me tiedämme. Who are suffering with cancer. Että he kärsivät syöpäsairaudesta. Oh God, have mercy, we pray. Jumala, ole armollinen. And stretch forth your hand upon each one of them, Lord. Ja ojenna kätesi joka ainoan heidän päälleen. Give us such a heart cry. Anna meille sellainen sydämen rukous. That may touch the very heart of God. Että se koskettaa myöskin Jumalan sydäntä. Have mercy on them, Lord. Armahda heitä, Herra. Have mercy on each family. Armahda joka ainoata perhettä. Touch these people with cancer and heal them, we Kosketa pray. Näitä ihmisiä, joilla on syöpä, ja paranna heitä. Oh God, if you could make the whole of Finland quiet. Jospa voi, Herra, sinä voit kerran tehdä koko Suomen rauhalliseksi. Because we prayed here last night. Sen tähden, että illalla rukoilimme. Then together we ask you, Father. Niin yhdessä me pyydämme Isää. Please heal the sick people. Paranna sairaita. These with cancer. Näitä, joilla on syöpä. We ask it in Jesus' name. Jeesuksen nimessä pyydämme. And we thank you for hearing us. Ja kiitämme, että kuulet meitä. We thank you for the answers you're giving. Kiitämme vastauksista, jotka annatte. Listen to the second one. Kuulkaapa seuraavaa. Pyydän esirukousta, että korvani kuulo parantuisi. Olen sairastunut korvatulehduksen ja työssäni tarvitsen tarkkaa korvaa. Now, Lord, when we read the Gospels, Herra, kun me luemme evankeliumeja, we notice what you did. Havaitsemme, mitä teit. Sometimes you just healed the deaf. Joskus paransit kuuroutta. Other times you drove out a deaf spirit. Joskus ajoit ulos kuuron hengen. You know what's wrong with this person. Sinä tiedät, mikä tässä henkilössä on vikana. Oh God, hear our prayer. Kuule Jumala pyyntömme. As all of us ask you in Jesus' name. Kun yhdessä pyydämme Jeesuksen nimessä. Will you please have mercy on this sick person? Armahda tätä sairasta. Heal, touch those. Paranna, kosketa hänen korviaan. And make them whole in Jesus' name. Ja paranna Jeesuksen nimessä. Just one more. Yksi vielä. Pyydän esirukosta sairaan mieheni puolesta. Lääkärit eivät tiedä, mikä sairaus on kysymyksessä. Tahdomme tyytyä Isän vastaukseen. Father, we thank you.
Isä, me kiitämme sinua. That you know exactly what that sickness is. Että sinä tiedät tarkalleen, mikä tuo sairaus on. And you know who, what the position of that heart is. Ja tiedät myöskin, mikä on sydämen tila. We ask first of all that you will help this man to hear the voice of God. Että autat tätä miestä kuulemaan Jumalan äänen. Oh God, help him to open his heart to you. Jumala, auta häntä avaamaan sydämensä sinulle. Visit him with a real salvation. Tuo oikein todellinen pelastus hänelle. And then Lord, heal that sickness, we pray. Ja sitten paranna tämä sairaus. We say to that spirit of sickness in this man. Me sanomme tälle sairauden hengelle tuossa miehessä. The Lord rebuke you. Herra, sinua nuhdelkoon. Loose him and let him go. Päästä hänet vapauteen. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. While our heads are bowed. Ja kun päämme ovat rukoukseen painuneena. How many of you here are sick? Kuinka moni täällä nyt on sairas? In one way or another. Tavalla tai toisella. Lift your hand. Kohota kätesi. That's more than half. Enemmän kuin toinen puoli. We're going to pray for you, friends. Rukoilemme teidän puolestanne, ystävät. If you want to lift up your hand to the Lord, do it. Jos tahdot kohottaa kätesi Herran puoleen, tee sen. But we're going to pray for you together. Rukoilemme yhdessä sinun puolestasi. Everybody praying, friends. Kaikki nyt rukoilevat. Don't leave it to me, please. Älä jätä tätä tehtävää vain minulle. We are the body of Christ. Sillä me olemme Kristuksen ruumis. Now, Lord, will you please look down on those uplifted hands? Herra, katso sinä näihin kohotettuihin käsiin. And we ask you, Lord, show mercy. Pyydämme, Herra, osoita laupeutta. Send your word to them now, Lord. Lähetä sanasi nyt näille ystäville. Let them be healed now while we pray. Anna heidän nyt parantua rukouksen aikana. Whether they feel it or not. Kokevatpa sitten, tuntevatpa sitä tai ei. Oh God, stretch your hand upon these sick people. Ojenna kätesi näiden sairaiden päälle. Please heal them. Paranna heidät. And again we say to that spirit of sickness. Ja jälleen sanomme tuolle sairauden hengelle. Depart from us. Lähde meistä. The Lord rebuke you. Herra, sinua nuhdelkoon. Loose these sick people. Päästä vapauteen nämä sairaat. And don't return. Äläkä palaa. In the name of Jesus Christ. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Now Father, there's one more thing. Isä, on yksi asia vielä. You quieten the land for us. Sinä annoit maan tulla rauhalliseksi. We ask you to destroy the spirit of atheism. Me rukoilemme, että sinä tuhoat ateismin hengen. Oh God, begin to turn the Finnish people back to God. Jumala, ala sinä kääntää Suomen kansaa takaisin puoleesi. Let a mighty revival sweep the land. Anna väkevän herätyksen lakaista yli maan. And teach your people how to pray. Ja opeta kansasi rukoilemaan. Thank you for hearing us, Father. Kiitos, että kuulet meitä, Isä. Thank you for the answers you're sending. Kiitos vastauksista, mitä lähetät. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Amen. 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 Well, now we're going to read from the Word of God. Luemme Jumalan sanasta. And seeing this has been the day for big processions. Ja kun tänään on ollut suurten kulkueiden päivä. We're going to read about a couple of processions. Mekin luemme parista kulkueesta. We'll read from Luke chapter 7. Luukkaan 7. luvusta. From 11 to 18. 11:18. And you've been sitting down so long, I think we ought to read it standing up. Ja kun olet istunut niin kauan, niin olisi varmaan syytä lukea teksti seisten. Kyllä. So while he reads, let's stand up. And take full advantage of standing up, friends. Ja käytä nyt täysin hyödyksesi tämä tilaisuutesi seistä. If it's getting a bit painful where you sit. Jos on ollut hiukan kivuliasta istua. Give yourself a massage. Ja voit vähän hieroa itseäsi. Amen. Now then, let's listen to the word of God with both ears. Kuullaan nyt Jumalan sanaa molemmin korvin. Sen jälkeen hän vaelsi Nain-nimiseen kaupunkiin, ja hänen kanssaan vaelsivat hänen opetuslapsensa ynnä suuri kansanjoukko. Kun hän nyt lähestyi kaupungin porttia, katso, silloin kannettiin ulos kuollutta, äitinsä ainokaista poikaa. Ja äiti oli leski, ja hänen kanssaan kulki paljon kaupungin kansaa. Ja hänet nähdessään Herra armahti häntä ja sanoi hänelle, älä itke. Ja hän meni ja kosketti paareja, niin kantajat seisahtuivat, ja hän sanoi, nuorukainen, minä sanon sinulle, nouse. Niin kuollut nousi istualleen ja rupesi puhumaan, ja hän antoi hänet hänen äidillensä. Ja heidät kaikki valtasi pelko, ja he ylistivät Jumalaa sanoen, suuri profeetta on noussut meidän keskellemme, ja Jumala on katsonut kansansa puoleen. Ja tämä puhe hänestä levisi koko Juudeaan ja kaikkiin ympärillä oleviin seutuihin. Ja Johannekselle kertovat hänen opetuslapsensa tästä kaikesta. Kiitos, istujat.
Three times the Lord raised the dead in his ministry. Kolme kertaa Jeesus toimintansa aikana herätti kuolleet. And he still raises the dead. Ja hän herättää kuolleita edelleenkin. I have seen it twice with my own eyes. Olen nähnyt sen kaksi kertaa omin silmin. Once in England, once in South Africa. Kerran Englannissa ja kerran Etelä-Afrikassa. I have a personal friend, a black preacher. Minulla on henkilökohtainen ystävä, musta saarnamies. He has seen two raised from the dead in his meetings too. Hän on nähnyt kahdessa omassa kokouksessaan myöskin kuolleen herättää. But one of them, you see, in the meetings I had, niissä kokouksissa mitä minulla oli, the people died in the meeting. Ihmiset kuolivat kokouksen aikana. And we called on God and he raised them up at once. Ja me rukoilimme Herraa ja Herra herätti heidät välittömästi. I couldn't help but smile about the one sister. En voi muuta kuin hymyillä sen erään sisaren tapauksesta. She was 81. Hän oli 81. And she died, you know. Ja hän kuoli. And she told us afterwards. Hän kertoi meille jälkeenpäin. She was already hearing the heavenly choir sing. Että hän kuuli jo taivaallisten kuorien laulua. When God heard our prayer, back she was. Kun Jumala kuuli rukouksemme ja viskasi hänet takaisin. Voi voi. Well, she wasn't so happy, but we were. Ei hän ollut niin onnellinen, mutta me olimme. But this friend of mine, the black brother. Mutta tämä ystäväni, musta veli. He was called to a funeral. Hänet kutsuttiin hautajaisiin. And the woman had been dead for 3 days. Ja se nainen oli ollut kuolleena 3 päivää. But the Lord said to this great man of prayer. Mutta Herra sanoi tälle rukouksen miehelle. Wash your face. Pese tuon vainajan kasvot. Anoint her with oil. Ja voitele öljyllä. Command her to rise. Ja käske hänen nousta. He did what God said. Hän teki niin kuin Jumala käski. Thing she did was sneeze. Ensimmäiseksi se nainen aivasti. And all the family fled for their lives. Ja koko perhe lähti pakoon henkensä hädässä. The black people are very superstitious. Nämä mustaihoiset ovat hyvin taikauskoisia. But he raised her up. Mutta hän herätti tuon naisen. And she's still alive today, that's 25 years later. Ja se nainen elää vieläkin nyt 25 vuotta myöhemmin. Nothing is impossible for God. Ei Herralle mikään ole mahdotonta. But it's up to God to ask to when he does it. Mutta Jumalan asia on, milloin hän sen tekee. And this was one of those beautiful occasions. Tämä oli eräs tuollainen kaunis tapahtuma. And here you see these two processions. Ja tässä näet nuo kaksi kulkuetta. Here's the one, a procession of death. Toinen on kuoleman saattue. I want to tell you a little bit more about that. Kerron siitä hiukan enemmän. But across it came a procession of life. Mutta sen poikki kulki elämän saattue. And it was the Lord Jesus who was leading that one. Ja Herra Jeesus johti tätä toista saattuetta. And I tell you, when these two met, something happened. Ja kun nämä kaksi kulkuetta kohtasivat, jotain tapahtui. And though we think it's a marvelous thing for God to raise the dead. Meistä on ihmeellistä, että Jumala herättää kuolleen. Let me tell you, that's a small thing. Salli minun kertoa, että se on pieni asia. The big thing that God is concerned about. Se suuri asia, josta Jumala on huolestunut. Is not that people should live a little longer here. Ei ole se, että ihmiset eläisivät hiukan pitempään täällä. God knows what a world this is. Jumala tietää, mikä maailma tämä on. I think he'd be happy for them to be out of it as soon as possible. Usko, että hän olisi onnellinen, että saisi omansa täältä niin pian kuin mahdollista pois. But the thing that God is most interested in. Mutta se, mistä Jumala on hyvin the reason for calling us together here. Syy, miksi hän on kutsunut meidät tänne. Is that he may do a bigger miracle yet. On, että hän voisi tehdä vielä suuremman ihmeen. Listen to this statement. Kuulehan tätä sanaa. Truly I say to you. Totisesti minä sanon teille. If a man keep my saying. Jos joku pitää minun sanani. He shall never see death. Hän ei ikinä näe kuolemaa. What do you think about that? Mitäs tästä arvelet? What do you think about that? Mitä ajattelet siitä? Or do you think it's just a bit of religious talk? Vai ajatteletko, että se on vain tuollainen pala uskonnollista puhetta? Every human being has the fear of death. Jokaisessa ihmisolennossa on kuoleman pelko. And here's the answer to it. Ja tässä on siihen vastaus. If any man keep my saying. Jos kuka tahansa pitää minun sanani. He shall never see death. Hän ei ikinä näe kuolemaa. What do you say about that? Mitä sanot tästä? Ai, jota roskaveli. Why do you say it's a roska? Miksi sanot, että se on roskaa? Oh, well, Peter's dead. Pietari on kuollut. John is dead. Johannes on kuollut. Paul is dead. Paavalikin on kuollut. Do you think we can do better than them? Luuletko, että voimme olla parempia kuin he? No, you can do the same as them. Ei, sinun voi käydä juuri niin kuin heidänkin. Of course, their body's lying in the grave. Tietysti heidän ruumiinsa on haudassa. They had to leave it sometime. Heidän täytyy sitä joskus joka tapauksessa lähteä. But when you put a body in a grave. Mutta kun ruumis pannaan hautaan. That may be death by the dictionary. Se voi
kuolla sanakirjan mukaan kuolema. That it's not death by the Bible. Mutta se ei ole Raamatun mukaan vielä kuolema. And we should understand the difference. Ja meidän pitäisi ymmärtää tämä ero. You see, here's the Lord says to Martha. Tässä Herra sanoo Martalle. Your brother will rise again. Sinun veljesi on nouseva jälleen. Well, Martha said, oh, yeah, kyllä, when the day of resurrection he'll rise again. Martta sanoo, kyllä, sitten ylösnousemuspäivänä. And the Lord said, but I'm the resurrection. Mutta Herra sanoo, että minä olen ylösnousemus. Oi. That was a challenge. Siinä olikin haaste. Yes, he'll rise in the resurrection. Kyllähän sitten joskus nousee. Too far away for me to bother with it. Mutta se oli liian kaukana, että minä siitä harmittelisin. And then it came right up to her face. Ja sitten se oli aivan hänen kasvojensa edessä. Yes, I'm the resurrection. Minä olen ylösnousemus. God lives in eternity. Jumala elää iankaikkisuudessa. How bound we are with living in time. Miten sidottuja me olemmekaan tässä, kun olemme ajassa. And the Lord said to her. Ja Herra sanoi hänelle. He that believes in me. Hän, joka minuun uskoo. Though he was dead. Vaikka hän olisi kuollut. Yet shall he live. Hän kuitenkin elää. And whoever lives and believes in me. Ja kuka ikinä elää ja uskoo minuun. Shall never die. Ei ikinä kuole. And then he said to Martha. Ja sitten hän sanoi Martalle. Do you believe this? Uskotko sinä tämän? Well, that's what I'm gonna do. Sen minä aion tehdä. Speak to you in the name of the Lord. Puhua sinulle Herran nimessä. And say to every one of you. Ja sanoa joka ainoalle teistä. Do you believe this? Uskotko sinä tämän? What did it say? Mitä se sanoikaan? It said, he that liveth and believeth in me. Joka elää ja uskoo minuun. Shall never die. Ei ikinä kuole. Do you believe it? Uskotko sinä sen? Or don't you believe it? Vai etkö usko? And it's time you made up your mind, friend. Ja on aika, että teet sen selväksi itsellesi. And if you don't have everlasting life. Jos sinulla ei ole iankaikkista elämää. If you're not a real believer. Jos et ole todellinen uskova. I mean, you've got it here instead of up here. Se tarkoittaa, että se on täällä, eikä vain päässä. Das große Kopf ist furchtbar. Tämä suuri pää on kauhea. It'll never get you to heaven. Ei se koskaan vie sinua taivaaseen. God looks on the heart. Jumala katsoo sydämeen. He says, my son, give me your heart. Ja sanoo, poikani, anna minulle sydämesi. You see, it's the believing which changes the whole life. Katso, usko muuttaa koko elämän. Religion won't get you to heaven, my dear friend. Ei uskonto vie sinua taivaaseen, ystävän. Did you see a man down in the main street? Näetkö miehen tuolla pääkadulla? Trying to get to the top of a big building. Hän yrittää päästä suuren rakennuksen huipulle. And he's pulling on his shoelaces to get up there. Vetääkö hän itseänsä kengän nauhoista päästäkseen sinne? Oi voi. How far will he get? Miten pitkälle hän pääsee? He'll get just as far as you if it's only intelligent believing. Yhtä pitkälle kuin sinäkin, kun se on vain älyllä uskomista. It's that spiritual believing in the heart. Me tarvitsemme hengellistä uskoa sydämessä. Her reply to Jesus was wonderful. Martan vastaus Jeesukselle oli suurenmoinen. She said, yes, Lord. Hän sanoi, uskon Herra. I believe. Minä uskon. That you are the Christ, the Son of God. Että sinä olet Kristus. Jumalan poika. He didn't ask her for that. Sitä Jeesus ei Martalta pyytänyt. But it was the right answer. Mutta se oli silti oikea vastaus. Hallelujah. Well now, I better take you back to these two processions. Palataanpa niihin kahteen kulkueeseen. Before I get lost down the main street. Ennen kuin hukun sinne pääkadulle. Let's have a look at these two processions. Katsotaan näitä kahta kulkuetta. You know, that procession that began at 11 o'clock this morning. Se kulku, joka alkoi 11 aikaan tänä aamuna. I watched the young people. Minä tarkkailin niitä nuoria. A few had a kind of smile on their face. Joillakin oli jonkunlainen hymy. But I noticed those that were really sincere. Mutta panin merkille ne, jotka olivat oikein tosissaan. No smile. Ei yhtään hymyä. No joy. Ei mitään iloa. No light. Ei mitään valoa. Oh yes, they had a cause to die for. Kyllä, aihe, jonka puolesta voidaan vaikka kuolla. And let me say something about that. Ja haluaisin sanoa jotain siitä. Listen, men and women. Kuulkaapa nyt miehet ja naiset. You never have something worth living for. Sinulla ei ole koskaan mitään, minkä hyväksi elää. Till you found something to die for. Ennen kuin olet löytänyt jotakin, minkä puolesta kannattaa kuolla. Let me say it again. Sanon sen uudelleen. Because some of us are hardly alive, sillä jotkut meistä tuskin elämme. And I say it especially to the young people. Sanon sen erityisesti nuorille. But you old folks are not too old to listen. Mutta te vanhemmat ette ole liian
liian vanhoja kuulemaan. And it may bring you back to a new youth. Ja se saattaa palauttaa sinut takaisin uuteen nuoruuteen. You never have something to live for. Sinulla ei ole koskaan mitään elämisen arvoista. Until you found something to die for. Ennen kuin olet löytänyt jotain, minkä puolesta kuolla. And this weak kind of Christianity that people are offered. Ja mä tällainen heikko kristillisyys, mitä ihmisille tarjotaan. That it doesn't matter if you have it or not. Ettei oikeastaan ole väliä, että onko sinulla se vai ei. Doesn't matter if you come to church or not. Ei ole väliä, käytkö kirkossa vai etkö käy. Doesn't matter if you follow Jesus or not. Ei väliä, seuraatko Jeesusta vai etkö seuraa. Doesn't matter whether you're a true disciple or not. Ei ole väliä, oletko tosi opetuslapsi tai et. There's only one thing to say about that kind of Christianity. Sellaista kristillisyydestä voidaan sanoa vain yksi asia. Ulos. We don't want anything to do with it. Me emme halua missään tekemissä olla sellaisen kanssa. Listen, my dear friend. Kuule, rakas ystäväni. If you haven't found a Christ to die for. Jos et ole löytänyt Kristusta, jonka puolesta kuolla. You haven't found a Christ to live for. Et ole löytänyt myöskään Kristusta, jonka puolesta elää. That's why I want to say to every church leader here. Sen tähden haluan sanoa kaikille seurakuntien johtajille. Don't give a homemade program to the young people. Älä anna mitään kotitekoista ohjelmaa nuorille. To entertain them in the church. Viihdyttääksesi heitä kirkossa. And get them into church with a program. Saadaksi heidät kirkkoon jonkunlaiseen ohjelmaan. Challenge them to the death. Vaan anna heille kuoleman vakava haaste. With what it is to be a disciple of Jesus Christ. Siitä, mitä todella merkitsee olla Jeesuksen Kristuksen opetuslapsi. Nothing else is worth living for, dear friend. Ei mikään muu ole elämisen arvoista. Nuoret. Let me say to those young people. Haluan sanoa teille, nuoret. Put everything on the altar for Jesus. Pane kaikki alttarille Jeesuksen tähden. You'd better at this time of history. Sinun on parasta tehdä se. Olemme semmoisessa historian ajassa. But this is the only thing that's satisfactory. Mutta tämä on ainoa, joka tyydyttää. And I'm not going to say whether that big march today was a march of life or death. Enkä minä halua tänään sanoa, että oliko se marssi päivällä kuoleman tai elämän saattue. You can make up your own mind about that. Sinä voit itse mielessäsi ratkaista sen. But let me tell you about this procession of death. Minä haluan kertoa tästä kuoleman saattuesta täällä. It's so human, isn't it? Se on niin inhimillistä, eikö niin? That poor little woman. Se naisparkan. Your heart goes out to her. Sydämesi on hänen mukanaan. This wasn't the first time she went out on that procession. Se ei ollut ensimmäistä kertaa, kun hän kulki tuossa saattuessa. She got married. Hän meni naimisiin. She and her husband had one little child, a boy. Hänellä ja miehellään oli yksi poika. And it just looked as if life was opening up beautifully. Ja näytti, että elämä avautuu niin kauniiksi. And then suddenly one day. Kun yhtäkkiä eräänä päivänä. An unwelcome guest knocked at the door. Oli ei tervetullut vieras ovella. It was death. Kuolema. Death is no respecter of persons. Ja kuolema ei katso henkilöön. And death took that man out of that home. Ja kuolema tempasi miehen siitä kodista. In the prime of his life. Hänen elämänsä kukkeudessa. Oh, how she hated it. Voi miten tuo vaimo vihasi kuolemaa. And that heart was broken. Hänen sydämensä murtui. She took him out and buried him. Hän vei miehensä ja hautasi. But at least she had the little boy. Mutta olihan hänellä sentään vielä se pikku poika. And I can see that woman put everything into that boy's life. Ja voi nähdä, mitenkä nainen pani kaiken elämänsä tuon pojan. Tuohon poikaan. There are some very wonderful and brave widows in this world. Tässä maailmassa on muutamia ihmeellisiä, suuremmoisia leskiä. But now he's coming up. Mutta nyt poika kasvaa. And he's just got into university. Ja on päässyt juuri yliopistoon. And it looks again as if life is opening once more. Ja näyttää uudelleen, että jälleen elämä puhkeaa kukkaan. And that wretched visitor was there again. Ja silloin tuo kauhea vierailija tuli jälleen. Knocking at the door. Kolkutti ovella. And I can see her scream, you know. Minä voin nähdä, miten tuo nainen kirkaisee. I don't want you to come in. En halua, että tulet sisään. Stay out of my home. Pysy kotini ulkopuolella. But who has power against death. Mutta kenellä on voimaa yli kuoleman? Death took that boy out of kuolema otti sen pojan kodista. There she goes. Siellä tuo äiti menee. Did you notice what the scripture says? Havaititko, mitä Raamattu sanoo? Much people of the city was with her. Paljon kansaa kaupungista oli mukana. It was such a tragic case. Se oli niin murheellinen tapaus. This world is full of it. Tämä maailma on täynnä sellaista. Some of you know just what I'm talking about. Jotkut tiedätte tarkalleen, mistä minä puhun. There she goes. Siellä menee tuo äiti. And the little light she had is gone. Ja se pieni valo, mikä hänen elämässään oli, on pois. And her soul is in darkness. Hänen sielunsa on pimeydessä. And the midday sun can do nothing to brighten. Ja keskipäivän aurinko ei voi sitä pimeyttä valaista. And all those people. Kaikki nuo ihmiset.
They're no comfort really. Eivät ne todella mikään lohdutus ole. Somehow they add to the tragedy. Jollain tavalla ne lisäävät tätä murhetta. And she's walking out with that coffin. Ja hän kävelee sen arkun mukana. Not knowing what to do after that. Ei tietäen mitä tehdä tämän jälkeen. When Jesus came. Ja niin Jeesus tulee. Stop there a minute. Pysäydytään tähän hetkeksi. Can you forget about the woman for a minute? Voitko unohtaa hetkeksi tuon naisen? What is this procession of death? Mikä on tämä kuoleman saattue? It says in Job 30. Jobin 30 sanoo. I know that you will bring me to death. Minä tiedän, että sinä viet minut kuolemaan. And to the house appointed to all living. Ja siihen taloon, joka kaikille eläville on määrätty. The New Testament says the same thing. Uusi testamentti sanoo saman asian. It is appointed unto man once to die. Ihmiselle on määrätty, että hänen kerran on kuoltava. And after that, the judgment. Ja sen jälkeen tuomio. And who can say? Ja kuka voi sanoa? I refuse to keep that appointment. Minä kieltäydyn tuosta tapaamisesta. When God takes the breath from a man or woman. Kun Jumala ottaa henkäyksen miehestä tai naisesta. They are powerless against it. He ovat voimattomia sen edessä. Why do we have to die like miksi this? Miksi meidän täytyy näin kuolla? Well, let me say this first of all. Haluaisin sanoa tämän ensiksi. There's a word in Romans 6. Roomalaiskirjeen 6. on sana. It says this. Siellä sanotaan näin. When it speaks about sin. Kun se puhuu synnistä. And then it says. Sanotaan näin. That the end of all these things is death. Kaiken tämän loppu on kuolema. That's interesting. Se on mielenkiintoista. We've sinned. Me olemme tehneet syntiä. The most certain thing in life is death. Ja kaikkein varmin asia elämässä on kuolema. I picked up the newspaper this morning. Minä otin käteeni sanomalehden tänä aamuna. And when I opened it, ja kun sen avasin, I saw a picture that's all over the world today. Minä näin kuvan, joka esiintyy kaikkialla maailmassa tänään. Strange it should be today. Outoa, että se oli juuri tänään. But there was a picture of the funeral of Marshal Gretschko. Siellä oli kenraali Gretschkon hautajaiskuva. And in the front carrying the coffin was Mr. Brezhnev. Ja siellä edessä kantamassa oli herra Brezhnev. And some of the other men. Ja muitakin näitä henkilöitä. And I studied their faces. Ja minä oikein tutkin heidän kasvojaan. And it seemed as if you could read fear in those faces. Ja näytti niin kuin olisi voinut lukea pelkoa heidän kasvoiltaan. These were all old men themselves. Nämä itse kantajinakin olivat vanhoja miehiä jo. And they must have been thinking. Ja heidän on täytynyt ajatella. I wonder if I'm the next one in that box. Olenkohan minä seuraavana tuossa laatikossa. And you see, when you have an atheist philosophy, ja sitten kun on ateistinen filosofia, the funeral is the end of the road. Niin hautajaiset on tien päätepiste. Is it? Onko se? As far as atheism is concerned, yes. Mitä ateismiin tulee, kyllä. Not as far as God is concerned. Mutta mitä Jumalaan tulee, ei. What is death? Mitä kuolema on? I said it's not just when the body finishes. Sanoin jo, että se ei ole vain sitä, että ruumis tuhoutuu. You gotta leave it sometime, friend. Joskushan se täytyy jättää. Because for one thing, it won't live long enough, will it? Ensiksikään sehän ei elä tarpeeksi kauaa tämä ruumis. You can't destroy the spirit of a man. Ihmisen henkeä ei voi tuhota. But you can put it in heaven or hell. Mutta se voidaan panna taivaaseen tai helvettiin. And if we want to go to the moon. Jos me haluamme mennä kuuhun. This thing's no good. Tämä ruumis ei kelpaa. Thank God we have such a good body for this world. Kiitos Jumalalle, että meillä on niin sopiva ruumis tähän maailmaan. But you remember those fellas on the moon? Mutta muistatko ne kaverit, kun kävivät kuussa? Carrying a thing on their back. Heillä oli sellainen selässään kannettava laukku. Cost $1 million. Joka maksoi $1 million. Do you want to go to the moon? Haluatko mennä kuuhun? And then when you're on there. Ja kun olet siellä. Few hours and you gotta run back again. Muutama tuntia sitten on juostava takaisin. What's the good of that? Mitä hyötyä sellaisesta on? And you want to get out of this world. Haluat tästä maailmasta pois. And get into heaven. Päästä taivaaseen. How are you gonna walk the streets of gold? Kuinkas aiot kävellä taivaan kultakatuja? In a body like this. Tällaisessa ruumiissa. And you can't even walk on the moon. Kun et kykene tässä kävelemään edes kuussa. Without all this apparatus. Ilman kaikkia lisälaitteita. Voi voi. Thank you.
If we're going to live in heaven forever. Jos aiomme elää taivaassa ikuisesti. What a sight we would be. Miltä me näyttäisimme? Walking down the street of gold. Kulkien sillä kultakatuja. With a great big factory on the back. Suuri laitteisto tehdas selässämme. Oh. You must come out of that body sometime. Joskus täytyy tästä ruumiista lähteä. And that's what the dictionary calls death. Ja sitä sanakirja nimittää kuolemaksi. It's not what the Bible calls death. Mutta sitä Raamattu ei vielä nimitä varsinaisesti kuolemaksi. When the Bible says death. Kun Raamattu sanoo kuolema. The wages of sin is death. Synnin palkka on kuolema. It means to be cut off forever from the life of God. Se merkitsee tulla ikuisesti leikatuksi eroon Jumalan elämästä. It's an existence of death. Se on kuoleman olemassaolo. Everlasting death. Iankaikkinen kuolema. Let the atheist say when you're dead all over. Sanokoon ateisti, että kun on kuollut, niin on kokonaan kuollut. But he lies. Mutta hän valehtelee. God has shown us better. Jumala on osoittanut meille parempaa. And what is it then to have life? Mitä merkitsee sitten omistaa elämän? It's to receive the same life that God has. Se merkitsee, että vastaanotamme sellaisen elämän kuin Jumalalla on. Oh, don't you understand, my dear friend? Etkö käsitä, rakas ystävämme? There you sitting in a body and you've got a spirit in it. Siellä sinä istut ruumiissasi ja sinulla on siellä henki. But that spirit is dead. Mutta se henki on kuollut. What? Sanot mitä? I feel alive. Minähän tunnen olevani elossa. Ja, kyllä, kyllä. Don't be afraid. Älä pelkää. But you could be sitting here alive and you're dead the whole time. Mutta sinä saatat istua täällä elävänä ja silti olet kuollut koko ajan. Whereas there are people in the cemetery we call dead and they're living forever. Ja hautausmaahan on haudattu ihmisiä, jotka ovat kuolleet ja he elävät iankaikkisesti. Well, what is the difference? Mikä on ero? The difference is this. Ero on tämä. That unless the spirit of God has come into my spirit. Ellei Jumalan henki ole tullut minun henkeen. Then I am already in death. Niin silloin minä olen nyt jo kuolemassa. And the only thing that keeps me from eternal death. Ja ainoa mikä pitää minua iankaikkisesta kuolemasta. Is to stay in the body. On se, että pysyn tässä ruumiissa. But one of these days the body is going to say. Mutta eräänä päivänä ruumi sanoo. Come on, get out. Tule ulos. I've had enough of you. Minä olen sanonut tarpeeksi sinusta. Oh, I don't want to go. En halua mennä. Come on out. Ulos nyt. And that'll be it. Ja siinä se on. And you can't stop. Etkä voi estää. Oh, my dear friends, that's the big human tragedy. Tässä on se suuri inhimillinen murhenäytelmä. But thank God. Mutta kiitos Jumalalle. Jesus came that we might have life. Jeesus tuli, että me voisimme omistaa elämän. And have it in abundance. Ja omistaa sen yltä kyllin. So that when the spirit of God comes into a human being. Niin, että kun Jumalan henki tulee ihmisolentoon. We receive the same kind of life that God has. Me vastaanotamme samanlaisen elämän kuin Jumalalla. That's why Jesus said to Martha. Sen tähden Jeesus sanoi Martalle. He that lives. Hän joka elää. And believes in me. Ja uskoo minuun. Not just a head belief. Ei vain pään uskolla. But a transforming faith. Vaan todella muuttavalla uskolla. Shall never die. Hän ei ikinä kuole. Do you believe it? Uskotko sen? I thank God I believe it. Kiitän Jumala, että minä sen uskon. And I thank God I've received it. Ja kiitän Jumala, että olen saanut sen ottaa vastaan. It's the gift of God, you can't buy it. Se on Jumalan lahja, sitä ei voi ostaa. But when are you coming to get it? Milloin aiot ottaa sen vastaan? Couple more references about death. Pari viitettä vielä kuolemaan. Proverbs warns about the strange woman. Sanalaskut varoittavat oudosta naisesta. Her house inclines to death. Hänen talonsa kallistuu kuolemaa kohti. And her paths to the dead. Ja hänen polkunsa kuolleitten tykö. None that go there return again. Ei kukaan, joka sitä tietä kulkee, palaa takaisin. Neither do they take hold of the paths of life. Eivätkä he pääse osalliseksi elämän tiestä. In this permissive age. Tässä sallivassa aikakaudessa. Be careful, young people. Varo, nuori. Be careful, older people. Varokaa vanhemmatkin. And even if that adultery is accepted by the mass of the people. Ja vaikka ihmismassat hyväksyvät huorinteon. And encouraged by materialist philosophy. Ja materialistiset filosofit siihen rohkaisevat. Have nothing to do with it. Älä siihen osallistu. It's the ways of death. Se on synnin tie. You say, what do I do if I'm already guilty? Sanot, mitä minä teen, jos olen jo syyllinen? Do what the woman did who was guilty. Tee niin kuin se nainen teki, joka oli syyllinen. Repent and turn to the Lord. Tee parannus ja käänny Herran puoleen. He can deliver you from death and bring you into life. Hän voi vapauttaa sinut kuolemasta ja tuoda elämään. One more word from Proverbs. Yksi sana vielä sananlaskuista. There is a way that seems right to a man. Monikin tie on miehen mielestä
oikea tie. But the end thereof are the ways of death. Mutta sen tien lopussa on kuolema. What is that way? Mikä on se tie? It's the self-sufficient way. Se on se itseriittoisuuden tie. Trusting in yourself. Luotat itseesi. Trusting in your own righteousness. Luotat omaan vanhurskauteesi. It seems right to a man. Se näyttää oikealta miehen mielestä. Reform your life. Uudistat, korjaat elämääsi. Do good. Teet hyvää. You'll get to heaven. Ja pääset taivaaseen. No, you won't. Et pääse. No, you won't. Et pääse. The Bible knows nothing of that. Raamattu ei tunne mitään sellaista. Doesn't tell you to reform your life. Raamattu ei käske sinua korjaamaan ja uudistamaan elämääsi. It says repent. Vaan Raamattu sanoo, tee parannus. And God will transform your life. Ja Jumala muuttaa kokonaan uudeksi sinun elämäsi. Amen. Well, that's the procession of death in brief. Se on lyhyesti sanottuna kuoleman saattue. Back to the city of Nain. Palaamme sinne Nainin kaupunkiin. Just when she was going out to bury that young boy. Juuri kuin tuo leski oli menossa hautaamaan nuorta poikaansa. Here comes Jesus. Jeesus tulee. And did you notice the same expression? Ja huomaatko saman ilmaisun? Much people were with him. Paljon kansaa myös hänen mukanaan. So I suppose it's the same size crowd. Oletan, että on saman kokoiset ryhmät liikkeellä. But this one was full of song. Mutta tämä toinen ryhmä oli täynnä laulua. Joy. Iloa. Talk. Puhetta. Rejoicing. He riemuitsivat. Life. Se oli elämää. Power. Ja voimaa. A procession of life. Se oli elämän saattue. I wonder when you Christians are going to have a procession for God in Helsinki. Milloin te kristityt tulette marssimaan Jumalan puolesta Helsingissä? You don't need to preach. Ei teidän tarvitse saarnata. Just march through the city together. Marssitte vain yhdessä kaupungin läpi. And sing. Ja laulatte. And praise the Lord. Ja ylistätte Herraa. And rejoice in his name. Ja riemuitsette hänen nimessään. And shout the name of Jesus. Ja huudatte Jeesuksen nimeä. Voi voi. I tell you, the city will shake to its foundations. Silloin tämä kaupunki järkkyy perustuksia myöten. It's time it happens. On aika, että se tapahtuu. Oh, 2 years ago, what a time we had in Tampere. Pari vuotta sitten, miten suuremmoista oli Tampereella. In that little town. Siinä pienessä kaupungissa. 4,000 of us marched. 4,000 meitä oli marssimassa. All the other processions fell apart. Kaikki muut kulkueet olivat heiveröisiä. Amen. Jesus came. Jeesus tuli. You know, the way he dealt with this woman is very beautiful. Se, miten hän tätä naista kohteli, on hyvin kaunista. And I'll tell you about that in a moment. Kerron siitä aivan kohta. What is this procession of life? Mikä on tämä elämän saattue? Bear with me while I take you to some scriptures. Kestäkää nyt minua, kun otan muutamia Raamatun kohtia. Listen what Jesus taught on the mountain. Kuulkaa, mitä Jeesus opetti vuorella. Small is the gate. Pieni, ahdas on se portti. Narrow is the way. Ja kaita on se tie. That leads to life. Joka johtaa elämään. There are very few who find it. Harvat sen löytävät. Don't boast because you are one of the big crowd. Älä kerskaa siitä, että kuulut suureen porukkaan. Jesus said the way is broad. Jeesus sanoi, että se tie on leveä. The going is easy. Helppoa kulkea. The crowd is big. Ja väkijoukko suuri. But it leads to destruction. Mutta se johtaa tuhoon. The way of life it's hard to find. Elämän tie on vaikea löytää. But it's the way to everlasting life. Mutta se on tie iankaikkiseen elämään. Listen to what he said to a young man in Luke 12. Kuule, mitä hän sanoi nuorukaisen Luukkaan 12. A man's life does not consist in how much he has. Ihmisen elämä ei riipu siitä, kuinka paljon hän omistaa. But in what he has. Vaan siinä, mitä hänellä on. Ah, that's different. Siinä on ero, eikö niin? Let me just tell you a little bit about that. Kerronpa tästä jotain. What is your life? Mitä sinun elämäsi on? Is it made up of what food you're going to eat? Muodostuuko se siitä, mitä ruokaa syöt? Or have you ate the living bread? Vai oletko syönyt elävää leipää? Is it wine important? Onko viini tärkeää? Or have you drunk the living water? Vai oletko juonut elävää vettä? Is money important? Onko raha tärkeää? Or have you learned how to lay treasure in heaven? Vai oletko oppinut kokoamaan aarteita taivaaseen? Is education important? Onko koulutus tärkeää? Or have you found him who is the truth? Vai oletko löytänyt hänet, joka on totuus? Is it pleasure that's important? Onko nautinto tärkeää? Or have you found joy in the Holy Ghost? Vai oletko löytänyt ilon pyhässä hengessä? Is it
religion that's important? Onko uskonto tärkeää? Or did you find everlasting life? Vai oletko löytänyt iankaikkisen elämän? Is it politics that's important? Onko politiikka tärkeää? Or did you find spiritual power? Vai oletko löytänyt hengellisen voiman? Life isn't how much you've got. Elämä ei ole siinä, miten paljon sinulla on. But it's what you've got. Vaan siinä, mitä sinulla on. That's the procession of life. Siinä on elämän saattue. John 1. Johanneksen 1. In Jesus was life. Jeesuksessa oli elämä. And the life was the light of men. Ja elämä oli ihmisten valkeus. That's true, friends. Se on totta, ystävät. I told some of you. Kerroin muutamille teistä. I've sat right at the top of business. Minä olen istunut liike-elämän huipulla. I used to lead a jazz band. Ja johdin aikanaan jazz-orkesteria. I was looking for the best in life. Minä etsin parhainta elämältä. But I knew I was in darkness. Mutta tiesin, että olin pimeydessä. But when Jesus came in. Mutta kun Jeesus tuli sydämeen. God switched the lights on inside. Jumala käänsi valot sisällä palamaan. And outside. Ja ulkopuolellekin. Amen. Listen to John 3. Kuule Johanneksen 3. He that believeth on the Son has everlasting life. Hän joka uskoo poikaan, hänellä on iankaikkinen elämä. But he that believeth not. Mutta joka ei usko. Abides in death. Hän pysyy kuolemassa. That's serious. Se on vakavaa. Jesus said, the words I speak to you. Jeesus sanoi ne sanat, mitkä teille puhun. They are spirit, they are life. Ne ovat henki ja elämä. Yes, but they still fell on deaf ears. Ja kuitenkin ne putosivat kuuroille korville. Why is the word of God life? Miksi Jumalan sana on elämä? Because it's a seed. Koska se on siemen. You see, not all things that are written are a seed. Katso, ei kaikki kirjoitettu teksti ole siementä. When you read a book on arithmetic. Kun luet aritmetiikan oppikirjaa. When you read a book on science. Tai tieteen oppikirjoja. Does it have a seed? Onko niissä siemen? No, it's like a hammer. Ei, se on niinku vasara. It's terrible. Se on kauheata. But there are things which have a seed. Mutta on myöskin niitä asioita, missä on siemen. You start to study evolution. Alappa tutkia kehitysoppia. And you accept that. Ja hyväksy se. Do you know what happens? Tiedätkö, mitä tapahtuu? A seed goes into your inmost being. Silloin siemen menee sinun sisimpääsi. And when that seed begins to grow, ja kun se siemen alkaa kasvaa, you start to push God out of his universe. Sinä alat lykätä Jumalaa pois maailmankaikkeudestaan. You die in atheism without hope. Ja kuolet ateismissa ilman toivoa. But the marvelous thing about the scripture of truth. Mutta suuremmoinen asia totuuden sanassa on. Not if you can only read it. Ei vain se, että voit sitä lukea. But if you can get the truth of it in your heart. Mutta jos saat tämän sanan totuuden sydämeesi. It's a seed. Se on siemen. It's the seed of God himself. Se on Jumalan itsensä siemen. Understand me, friends. Ymmärrä minua, ystävä. The reason why you're sitting there. Syy, miksi sinä istut siinä. Is because human seed was planted in the right place. On se, että inhimillinen siemen kylvettiin oikeaan paikkaan. It conceived. Ja se sikisi. It grew. Se kasvoi. It came to birth. Ja se tuli syntymään. And there you are. Ja siinä sinä olet. That's how it happened. Näinhän se tapahtui. But that human seed had to be placed in the right place. Mutta se ihmisen siemen piti tulla oikeaan paikkaan. If you put it in the wrong place, nothing happens. Se pannaan väärään paikkaan, ei mitään tapahdu. So it is with the word of the living God. Näin on elävän Jumalan sanan kanssa. Listen to what John says. Kuule, mitä Johannes sanoo. In the beginning was the word. Alussa oli sana. The word was with God. Sana oli Jumalan luona. The word was God. Sana oli Jumala. I wish I had a mind big enough to understand. Olis vain minulla tarpeeksi suuri ymmärrys tämä käsittää. But I have a spirit at least that can see it. Mulla on ainakin henki, joka sen näkee. And my dear friends. Ja kuule, rakas ystävä. While it's written there, it's paper and ink. Kun se on tähän kirjoitettu, se on paperia ja mustetta. But if you can get the truth of that into your inmost being. Mutta jos saat tämän totuuden sinun sisimpääsi. If you let the Holy Spirit do it. Jos annat Pyhän Hengen sen tehdä. The seed of God goes in. Jumalan siemen menee sisimpääsi. And springs into everlasting life. Ja alkaa kasvaa iankaikkiseen elämään. Boy. Now that's something to get excited about. Tämä on jotain, mistä kannattaa kiihtyä. So please don't be surprised that I jump here a little bit. Älä siis hämmästy, jos minä hiukan hyppään täällä. Kyllä, hyppäläinen. You watch those fellas at the football? Katsopa niitä kavereita, jotka jalkapalloottelussa ovat. I've never seen anything so stupid. En ole missään nähnyt niin typeriä. 11 fellows running this way. 11 kaveria juoksee tuohon suuntaan. They never seem to get there. Eivätkä ne koskaan näytä pääsevän perille. There's 11 fellows running this way. Ja 11 toiseen suuntaan. And they're all chasing something. Ja kaikki ajavat jotain takaa. What is it? Mitä se on? A bag of compressed wind. Se on pussi, johonka on pakattu ilmaa. Pussi on pakattu ilmaa. That's all they're doing. Ne on kaikki, mitä he tekevät. Hour and a half. Puolitoista tuntia. And if they get near this end. Ja kun he pääsevät tätä
tätä päätyä lähelle. Everybody shout. Kaikki huutavat. And if they're getting near that end. Ja kun tulevat toiseen päähän. Everybody shouting. Kaikki taas huutavat. Here's something really exciting. Tässä on jotain todella jännittävää. This is not a bag of compressed wind. Eikä tässä ole vain pussi, jossa on pakattua ilmaa. Ei pussia pakattu ilmaa. Ei, halleluja. This is everlasting life, dear friend. Tämä on iankaikkinen elämä, ystävät. So don't be surprised I get a bit excited. Älä siis ihmettele, jos minä vähän innostun. And to think that you can live forever. Ajatella, että sinä voit elää iankaikkisesti. With God. Jumalan kanssa. In the fullness that he's provided for you. Siinä täyteydessä, minkä hän on sinulle varannut. But oh, if you don't find it. Mutta jo voi, jos sitä et löydä. Who can measure the tragedy of everlasting death? Kuka voi mitata iankaikkisen kuoleman tragedian? He that follows me, said Jesus. Hän, joka minua seuraa, sanoi Jeesus. Will not walk in darkness. Hän ei vaella pimeydessä. But shall have the light of life. Vaan hänellä on oleva elämän valkeus. The procession of life. Elämän saattue. Are you in it? Oletko mukana siinä? Or you're in that procession of death. Vai oletko kuoleman saattuessa? You should have been able to see by now. Sinun olisi pitänyt nähdä tähän mennessä. Let me end my message. Minä päätän sanomani. It's only coming up half past eight. Vasta tulee 9:30. And this is a holiday, isn't it? Ja tämähän on vapaa päivä. Amen, Marty. Look what he did. Katso, mitä hän teki. He had compassion on her. Hän sääli tätä äitiä. I don't want to make a whole lot of thing out of this. En halua tästä tehdä paljoa. But I just want to say this, friends. Mutta sen tahdon sanoa. No matter what you think about God. Mitä sitten ajatteletkin Jumalasta? God has great compassion. Jumalalla on suuri säälintunto, armahtavaisuus. When he sees this real sorrow. Kun hän näkee, että on kysymyksessä tosi murhe. Sorrow for sin. Murhe synnin tähden. That's what you call repentance. Sitähän me nimitämme parannukseksi. As soon as he sees it. Niin pian kuin hän sen näkee. His anger is away. Hänen vihansa poistuu. And he has compassion. Ja hänellä on sääli. Listen to Ezekiel. Kuuntele Hesekieliä. God says. Jumala sanoo. I have no pleasure in the death of the wicked. En minä mielisty jumalattoman kuolemaan. But that the wicked should turn from his way and live. Vaan että jumalaton kääntyisi ja saisi elää. The next thing I read is this. Seuraavan asian, minkä luen, on tämä. Most interesting. Hyvin mielenkiintoista. Very revealing. Ja hyvin paljastavaa. Jesus said to her, woman. Jeesus sanoi hänelle, nainen. Weep not. Älä itke. What a thing to say. Miten sanoa näin? But I want to tell you, faith always comes first. Mutta katso, usko tulee aina ensin. There's somebody here saying, joku täällä sanoo, if I see a miracle, I'll believe. Jos minä näen ihmeen, sitten uskon. No, you won't. Etkä usko. No, you won't. Et usko. If you saw a miracle, you'd have an explanation why it isn't one. Jos sinä näkisit ihmeen, niin sinulla olisi kyllä selitys, miksi tämä ei ole ihme. The process is the other way. Katso, tämä koko prosessi menee toistepäin. You need to believe if you're going to see a miracle. Sinun täytyy ensiksi uskoa, jos aiot kerta nähdä ihmeen ollenkaan. Kyllä. Eikö niin, Tulki? That's two of us. Ainakin kaksi meitä. What can you do with that? Mitäs voit tehdä? Listen, my dear friends. Kuule, ystävä. Jesus didn't say. Jeesus ei sanonut. Sister. Sisar. I'm gonna raise up your boy. Minä aion herättää sinun poikasi. 5 minutes from now. 5 minuuttia vain tästä eteenpäin. He'll be out of that coffin standing next to you. Hän seisoo tuossa sinun vieressäsi taas. So get ready for it, will you? Niin valmistaudu nyt sitten siihen. And let's get these tears away. Otetaan nämä kyyneleet pois. So that you can see clearly this marvelous miracle. Niin että voit selvästi nähdä tämän suuremmoisen ihmeen. He doesn't do things that way. Ei Jeesus toimi näin. He wants responding belief. Hän odottaa tuollaista vastaavaa uskoa ensiksi. Don't try another way, friends. Älä yritä muuta tietä, ystävä. And don't experiment with God. Äläkä tee tällaisia kokeiluja Jumalan kanssa. Oh, well. Sounds good. Kuulostaa hyvältä. I'll try a little bit of this believing. Minäpäs kokeilen hiukan tätä uskomista. And see if it works. Ja katson, toimiiko se. The secret isn't in the believing. Katso, salaisuus ei ole uskomisessa. The secret is in God. Vaan salaisuus on Jumalassa. But you need to commit yourself in belief. Mutta sinun täytyy antautua uskolle. See, that's what so many of you are not prepared to do, are you? Ja siihen niin monet teistä ette ole valmistuneet. No,
God demands it. Jumala vaatii sitä. You say, why can't I reason it out? Sanot, miksi minä en voi järkeillä sitä? Because you haven't got a big enough reason. Katso, kun sulla ei ole tarpeeksi suuri järki. And you haven't got a big enough brain. Eikä tarpeeksi suuret aivot. So God switched it up. Sen tähden Jumala leikkasi sen asiasta eroon. And if only you'd believe, dear friend. Jos sinä vain uskoisit. Commit yourself to God. Antautuisit Jumalalle. Wait for him. Odottaisit häntä. Woman. Nainen. Weep not. Älä itke. Isn't it a strange thing? Eikö ole outoa? That before you can know you've got salvation. Että ennen kuin voit tietää, että olet saanut pelastuksen. God says you need to believe in your heart. Jumala sanoo, sinun täytyy uskoa sydämessäsi. That God has raised Jesus from the dead. Että Jumala on herättänyt Jeesuksen kuolleista. And confess with your mouth. Ja tunnustaa suullasi. That Jesus is Lord. Että Jeesus on Herra. Kyllä. These are perfectly reasonable propositions. Nämä ovat täysin järkeviä edellytyksiä. But if you try to reason, mutta jos yrität järkeillä, you'll get there and it won't be far enough. Sinä pääset tuohon, mutta et pääse tarpeeksi pitkälle. Because the brain gets there. Aivovoima pääsee tähän asti. But God starts there. Mutta Jumala aloittaa sieltä vasta vähän ylempää. How do you get across here? Kuinka tästä päästään yli? I'll tell you how I got a psychiatrist across. Kerronpa, mitenkä sain psykiatrin yli. With God's help, my wife. Jumalan avulla tietysti. She told me. Hän kertoi minulle. That she'd written a book after 29 years. Että oli kirjoittanut kirjan 29 vuoden jälkeen. Reasoning. Järkeillen. And she said, I came to this proposition, Mr. Ja sanoi, minä tulin tähän ehtoon, herra Clark, tai tähän ajatukseen. It's highly likely that Jesus rose from the dead. On hyvin luultavaa, että Jeesus nousi kuolleista. And very probable God exists. Ja hyvin mahdollista, että Jumala on olemassa. Hoi, I said congratulations. Minä sanoin onnittelut. You did better than most people. Sinä onnistuit paremmin kuin monet muut. Well, she is a Swiss psychiatrist. Hän on sveitsiläinen psykiatri. But I said, my dear sister. Mutta sanoin, kuule rakas sisarmi. It starts here. Se alkaa siitä ylempää vasta. She said, how do I get across? Hän sanoi, kuinka minä pääsen siitä sen välimatkan. I said, let's pray. Sanoin, rukoillaan. So we started to pray. Aloimme rukoilla. You know, things happen when you pray. Asiat tapahtuvat, kun me rukoilemme. And she started to pray. Hän alkoi rukoilla. She said, Lord. Hän sanoi, Herra. I'll do whatever you tell me. Minä teen mitä ikinä sinä sanot. Yeah, she'd been praying like that for 29 years. Hän oli rukoillut sillä tavalla jo 29 vuotta. She'd already given all her money. Hän oli jo antanut kaikki rahansa. To various Christian works. Erilaisiin kristillisiin toimintoihin. She'd given up psychiatry and teaching in the mission school. Oli luopunut jo psykiatriasta ja opetustehtävästä lähetyskoulussa. Everything she'd done. Kaiken hän oli tehnyt. Without finding God. Löytämättä Jumalaa. Lord, I'll do whatever you say. Herra, minä teen mitä ikinä sanot. So I interrupted. Minä keskeytin. I said, do you mean that? Sanoin, tarkoitatko tuota? She went on praying. Hän jatkoi rukousta. Yes, Lord. Kyllä, Herra. I'll do whatever you say. Minä teen mitä ikinä sinä sanot. I said, all right. Minä sanoin, hyvä on. God says. Jumala sanoo. Believe me. Usko minuun. She was silent. Hän oli hiljaa. Then she started to laugh. Sitten hän alkoi nauraa. And she laughed. Ja hän nauroi. And laughed. Ja jatkoi naurua. And laughed. Ja nauroi. I said, what are you laughing at? Sanoin, mitä sinä naurat? She said, oh, excuse me. Hän sanoi, anteeksi vain. That was the one thing I didn't want to do. Tämä oli juuri se yksi asia, mitä minä en halunnut tehdä. What a fool I've been. Miten tyhmä olenkaan ollut. And when she just believed God. Ja kun hän vain uskoi Jumalaan. And in a few days she was a shining Christian. Muutaman päivän sisällä hän oli säteilevä kristitty. Hallelujah. Woman. Nainen. Weep not. Älä itke. What about my dead boy? Entäs kuollut poikani? Weep not. Älä itke. Put away your tears. Pyyhi kyyneleesi. Stop looking at death. Lakkaa katsomasta kuolemaa. If you want to look anywhere, look at me. Jos haluat katsoa johonkin, katso minuun. That's what Jesus is saying. Näinhän Jeesus sanoo hänelle. He walked over to that coffin. Hän meni sen arkun ääreen. Stop the young men carrying. Pysäytti ne nuoret miehet, jotka kantoivat. Looked inside the coffin. Katsoi sinne arkkuun. And said, young man. Sanoi, nuori mies. I say to you. Minä sanon sinulle. Arise. Nouse. And he woke up. Ja hän heräsi. And arose. Ja nousi. And the Lord lifted him out and gave him to the mother. Herra auttoi hänet ylös ja antoi äidille. That was the end of the procession of death. Siihen loppui kuolemansaattue. What rejoicing. Mikä riemu.
What peace? Mikä rauha? What power? Mikä voima? What joy? Mikä ilo? What life? Mikä elämä? Listen, my dear. Kuule, ystävä. One word from God. Yksi sana Jumalalta. Through Jesus Christ. Jeesuksen Kristuksen kautta. And you'll come out of death into everlasting life. Ja sinäkin siirryt kuolemasta iankaikkiseen elämään. That Roman soldier understood. Tuo roomalainen sotilas ymmärsi. He said, just say the word, my servant's healed. Hän sanoi, sano vain sanaa, niin palvelijani paranee. That's why I'm so glad the sister sang, seek the Lord. Sen tähden iloitsen, kun sisar täällä lauloi, etsikää Herraa. Kyllä, I've used that text all through the week. Olen koko viikon käyttänyt tuota tekstiä. Seek him while he may be found. Etsi häntä, kun hänet voidaan löytää. I give you no guarantee you'll find Christ tonight. En minä mitään takuita anna, että tänä iltana löydät Kristuksen. But I know that if you'll seek him with all your heart. Mutta tiedän, että jos etsit häntä koko sydämestä. You will find him. Niin löydät hänet. Because he said so. Sillä hän sanoi niin. You will search for me. Te etsitte minua. You will find me. Ja te löydätte minut. When you seek me with all your heart. Kun te etsitte minua koko sydämestänne. And that's the word of a God who can't lie. Ja se on sellaisen Jumalan sana, joka ei voi valehdella. You say God can do anything. Sanot, Jumala voi tehdä mitä tahansa. No, he can't. Ei hän voi. He cannot lie. Hän ei voi valehdella. He cannot fail. Hän ei voi epäonnistua. He cannot be dishonest. Eikä hän voi olla epärehellinen. Hallelujah. Oh, my dear friends. Rakas ystävä. I'm going to invite you in a couple of moments. Aion kohta kutsua sinut. But come and get on your knees at that altar rail. Tule ja polvistu tähän alttarin kaarelle. And seek the Lord for everlasting life. Ja etsi Herraa saadaksesi iankaikkisen elämän. Some of you may find it tonight. Joku voi löytää sen tänä iltana. Even if you don't, move straight on. Mutta vaikka et löytäisi, jatka eteenpäin. Don't let him go until you have it. Älä päästä häntä ennen kuin sinulla on se. If God keeps you waiting, he has his reason. Jos Jumala antaa sinun odottaa, hänellä on siihen syynsä. But now listen to this. Mutta kuule vielä tätä. Our God is a God who saves us. Meidän Jumalamme on Jumala, joka meidät pelastaa. In the Lord's hand lies escape from death. Ja Herran kädessä on pako paikka kuolemasta. Jesus said, I am he that liveth. Jeesus sanoi, minä olen se, joka elää. I was dead. Minä olin kuollut. And I'm alive forevermore. Ja katso, minä elän aina ja iankaikkisesti. Amen. And I have the keys of hell and death. Ja minulla on kuoleman ja tuonelan avaimet. Did you see what the people said when they went home? Näitkö, mitä ihmiset sanoivat, kun he lähtivät kotiin? God has visited his people. Jumala on vieraillut kansansa keskellä. That's what salvation is. Sitähän pelastus on. Oh yes, we'll come and pray with you. Me tulemme rukoilemaan kanssasi. But salvation is when God comes to you. Mutta pelastus on siinä, kun Jumala tulee sinun tykösi. Speaks that word into your heart. Ja puhuu sanan sinun sydämellesi. Breathes his spirit. Puhaltaa hänen henkensä. And you come into everlasting life. Ja sinä tulet iankaikkiseen elämään. Well, the way's open. Tie on avoin, ystävät. Let us pray. Rukoilemme. Dear Lord, thank you. Rakas Herra, kiitos sinulle. Thank you for these dear people. Kiitos näistä rakkaista ystävistä. They come to this church tonight. Jotka ovat tulleet kirkkoon tänä iltana. They could have gone for a drive in the country. He olisivat voineet lähteä vaikka ajelulle tuonne maalle. Visited friends or family. Vierailla ystävien tai perheen luona. But they took the trouble to come here, Lord. Mutta he vaivautuivat tulemaan tänne. And I want to thank you for that. Ja minä kiitän sinua, Herra, siitä. But oh God, visit your people. Mutta Herra, vieraile nyt kansasi keskellä. Visit us with your salvation. Vieraile pelastajana. You know those who'll be coming to this altar. Sinä tiedät ne, jotka tulevat alttarille. You know those who'll go home earnestly to seek the Lord. Ja tiedät ne, jotka lähtevät kotiin vakavasti Herraa etsien. And Father, we're gonna pray together once again. Isä, vieläkin rukoilemme yhdessä. We ask you to visit your people. Pyydämme, että vierailet kansasi keskellä. And to visit us with your salvation. Ja vierailet keskellämme pelastajana. Take away our fear of each other. Ota pois meiltä keskinäinen pelko. Loose us from our shyness. Vapauta meidät arkuudestamme. And help us not to turn aside to the left or right. Ja auta, ettemme käänny oikealle eikä vasemmalle. Until we know your salvation. Ennen kuin tunnemme pelastuksesi. Help us, Lord. Auta meitä, Herra. Kuin omaisin rikkaudet
sing.